Mitä henkistä kulttuuria Karjalasta löytyy? Karjalan etnokulttuurialoitteiden tuki- ja kehityssäätiö on kehittänyt internetiin luettelon kohteista, jotka ovat Karjalan aineetonta kulttuuriperintöä. Luettelo on saanut nimekseen Taju. Kultalankakirjonta on naisten perinteistä käsityötä Karjalassa. 1200-luvulta lähtien kultalangoilla kirjoiltiin kirkoissa käytössä olleita tekstiiliesineitä. Sittemmin naiset alkoivat koristaa kultalankakuvioilla juhlapäähineitään. Pomorien Suman kunnalla tämä käsityö oli kaikkein suosituin Karjalan alueella. Viime vuosisadalla kultalankakirjonta oli melko unohdettu. Vuodesta 2000 lähtien vanha käsityö on saanut uuden elon taas Karjalan Belamorskin piirissä. Ensin Rukadelia Pomoria käsityöpajassa, sitten Zlatai Nit Pomoria yrityksessä. Minua on aina ihmetyttänyt se, että ihmiset keksivät jotain uutta tekniikkaa, mikä ei kuulu tähän alueeseen. Karjalan perinteisiä käsitöitä kultalankakirjonnan rinnalla ovat muun muassa keramiikkataide, kinnasompelu ja kudonta. On järkevää vaalia ja edistää vanhaa perinnettä. Vanhat käsityöt, perinteinen keittiö, musiikki ja uskomukset ovat Unescon yleissopimuksen mukaan ihmiskunnan aineetonta kulttuuriperintöä eli kansanhenkistä kulttuuria. Luettelo Karjalan aineettomasta kulttuuriperinnöstä kirjallisine kuvauksineen, valokuvineen ja kartoineen löytyy uudesta internetportaalista nimeltä taju.ru. Taju-luettelon päätavoitteena on tallentaa ja edistää digitaalista aineistoa, joka esittää Karjalan henkistä kulttuuria. Tajun sisältöä kehittävä Anna Kalaberda ehdotti kuitenkin portaaliin toisenkin osion nimeltä Kansan perinnettä nykytaiteessa. Minusta perinne on menneisyydestä tulevaisuuteen vievä silta. Se ei ole mikään kuolemaisellaan oleva ilmiö. Karjalassa oli ja on ihmisiä, jotka jatkavat tätä perinnettä. Kerromme heistä tässä osiossa. Anna oli muutaman vuoden aikana tutkinut Kantele-musiikkiyhtiön nuottiarkistoa. Siinä on tallella uniikkeja nuottivihkoja, joista käy ilmi, kuinka taitavasti karjalaiset säveltäjät loivat kansan sävelmien pohjalle omia musiikkiteoksiaan. Portaalista löytyy myös mielenkiintoista luettavaa kansan soittimista, niiden rakentamisesta ja soittamisesta ennen vanhaan ja nykyisin. Jos ihminen ei tunne oman kansansa kulttuuria, en tiedä, miten hänen on rakastettava. On hassua puhua venäläisestä runoudesta lukematta Puškinin tai Lermontovin runoja. Sama koskee kansanhenkistä kulttuuria. Luettelo Karjalan aineettomasta kulttuuriperinnöstä on Karjalan etnokulttuurialoitteiden tuki- ja kehityssäätiön kehittämä. Projektin pääpartnereina ovat Venäjän kulttuuriministeriö, Karjalan kulttuuriministeriö, Karjalan kansantaide- ja kulttuurialoitteiden keskus sekä Kantele kansallinen laulu- ja tanssiyhtyä.